Morjesta, morjesta, se on Gorel tässä taas. Tuossa pari viikkoa sitten tuli klassi nimeltään Scarlet Sorceress, ja tässä videossa esittelen siis sitä klassia. Minä tuossa eilen sen farmasin ja tänään, tai no farmasin, farmasta sekin on, mutta siis se tippuu bossilta, en nyt muista paikan nimeä, olisiko ollut Tower of Mirrors, juu kyllä täältä sen saa sitten, ja bossi on siis tämän näköinen, aika ruma, vaikka itse sanonkin. Tämän näköinen tosi. Nähä, tää bugittaa. No. Ei se nyt niin tärkeä oo. Mette itse tänne sitten. Siellä on joku todennäköisesti tappelemassa sitä vastaan, niin mette Tower of Mirrors sinne sitten go to. Ja. Tai sitten pelaatte itse tarinan läpi ja pelaatte tarinan itse läpi tuon kyseisen tarinan ja menette tuonne paikkaan, mutta paljon helpommalla pääsee, kun ei me pelasta tarinaa tai tee niitä questeja. Mutta jos tykkää questeja tehdä, niin sitten asia erikseen. Mutta ei siitä sen enempää. Sitten siirrytään tähän klassiin. Eli tosiaankin, kuten äsken tuossa alussa sanoin jo, niin aion esitellä tämän klassin niin hyvin kuin minä vaan pystyn. Aloitetaan vaikka statseista, minkä näköiset statsit mulla on. Eli statsit ovat tämän näköiset. Katsokaa tuota DPS. Se johtuu taas siitä, että tämä klassi tekee perusdamagena vain 40% siitä. Tai 40% damagea, mikä se oikeasti sitten on. Tai no, useimmiten niin se damagehan on se 100 tietysti. Vai 150. Se taisi olla 100. Niin tällä on 40. Mutta se johtuu siitä, että no, siitä, että tää saa healthia joka iskulla. No ei mennyt siihen vielä, mennään näihin skilleihin sitten heti ensimmäisenä. Elikkäs tämä auto-attakki. Ei tämä auto-attakki ole, vaan tämä. Auto-attakki tosiaan, kun luetan tästä nyt nopeasti. Cooldown on 2.3. Auto-attakin nimi on Bloodlust. Se on physical. Your thirst for blood forces you to constantly seek it. Your weapon is imbued with scarlet sorcery and drains blood with each strike. The magic weakens your weapon's effectiveness, causing it to deal 40% damage, but heals you with each strike. The heal is increased as your health dwindles and your thirst for blood gets greater. Eli toisin sanoen, tällainen kuin, että tekin tajuatte sen, ja niin varmaan ehkä tajunnutkin, jos olette onnellisia klassin omistajia. Niin 40% tosiaankin tekee sitä damagea, mutta antaa sinulle healthia joka osumalla, kun hyökkäät viholliseen. Ja se healthin määrä nousee sitä mukaan, että sitä vähemmän sinulla on healthia todennäköisesti. Näin minä sen ymmärsin. Vähemmän healthia, sitä tarkoitan, että siis sitä vähemmän sulla on HP:ta, sitä enemmän sä saat healthia. Näinhän se menee. Ja sitten mennäänkin seuraavaan skilliin, aloitetaan vaikka tästä. Sanguine Pulse, 10 sekunnin cooldowni. Lowers your blood count to emit a wave of blood dealing moderate damage up to 3 enemies. Regain some of your spilled blood of couple of moments after casting. Made stronger by stacks from a crimson ritual. Also applies decay, cannot heal to your foes for 6 seconds. Codes 10% of max health per target. Toisin sanoen, tämä tekee vihollisiin damagea, niin kuin varmaan ymmärrettekin, maksimissaan 3 viholliseen damagea. Tässä muuta se nyt tekikään. Spilled blood. Juu, se ottaa tosiaankin tuon 10% HP-tasolta aina pois, kun sä teet tämän vihollisiin, ja se on siis 10% per target, eli 3 vihollista. Kun hyökkäät 3 vihollisen kimppuun, se on 30%, näin minä sen ymmärsin siis. Mutta se myös tekee viholliseen decayn, eli ne ei voi healata, eli ei voi saada healthia 6 sekunnin aikana. Sitten tämä antaa hetken päästä healthin sulle takas. Kun sä eli joku sekunti, niin sä saat sen healthin takas sen niin kuin
jonkun tietyn healthimäärän, riippuen nyt sun enhancementseista ja näistä muista tuosta Crimson-rituaalista. Saat sitä healthia sitten takas. Se näkyy hottina siis. Ei ole siis insta-healthi, vaan se tulee hottina. Eli healing over time. Seuraava skilli onkin sitten rank 2 skilli, Mirroring Arcane. 25 manaa, 8 sekunnin cooldowni. Tämä tekee, luetaan esimerkiksi tämä Blast Adaptive Magic Energy Hitting up to 3 targets, dealing escalating weapon damage. Applies hypothermia, lowering their haste for 6 seconds. Saps their haste, applying hypothermia yours by 20% for 6 seconds. Toi oli vähän outo kohta, mä en tuota oikein tajunnut itsekään täysin. Mutta onneksi tuolla, täällä siellä skill, mikä nyt oli Ride Upissa vai mikä sen nimi nyt olikaan, niin siellä on selitetty. This effect is buffed by Crimson Ritual, has a 40% chance of stunning enemies for 3 seconds. Eli mitä tätä tekee, niin tämä tekee maksimissaan 3 vihollisen damagea. Ja niin aiheuttaa niille vastustajille hypotermian ja se taas laskee niiden heistiä 6 sekunnin ajaksi. Eli se toisin sanoen heisti, se on se mikä heisti niin sanotusti aka cooldown, voisi tässä sanoa oikeastaan. Eli sitä vähemmän sitä pienempi heisti, niin sitä hitaammin cooldownit sitä pidempi cooldowni. Sitä pienempi heisti, sitä pienempi cooldowni. Isompi cooldowni tarkoitan. Pieni heisti, iso cooldown. Ja sitten se myös tähän sinun oma nukkelisi vaikuttaa sillä lailla, että se nostaa sun heistiä 20% 6 sekunnin ajaksi myös. Ja this effect is buffed by Crimson Ritual. Eli Crimson Ritual, eli viimeinen skilli, mikä tällä klassilla on, niin se vaikuttaa tuohon sinulle tulevaan heistin effektin vaikutukseen. Haste effektiin. Eli se toisin sanoen laskee sun cooldowneja enemmän. Tai sitä aikaa. Ja sitten viimeinen juttu onkin sitten toi, että se 40% mahdollisuus jäädyttää vihollinen 3 sekunnin ajaksi. Tai viholliset. Okei. Mennään seuraavan skilliin. Malevol ends. 35 manaa, 15 sekunnin cooldowni. Absorbs all life force around you, preparing a massive attack. Applies Rite of Blood made on the user and up to 3 hostile targets. Heals you while mirroring some of the healing onto your enemies after a few moments. Unleashes cataclysmic spell damage to all of your foes while mirroring some of the damage back on yourself. Can't miss, but can't crit. Eli tämä tekee viholliseen damagea. Maksimissaan taas niin 3 viholliseen. Selvästikin farmausklassi. Kyllä, tämä on farmausklassi. Sopii hyvin farmaukseen ja myös bossaukseen. Kuitenkin niin 3 viholliseen maksimissaan. Se antaa sulle healthia. Mutta se antaa myös viholliselle healthia. Vähän. Huom, aika vähän. Ja hetken päästä se tekee damagea kaikkiin vihollisiin, mutta se tekee myös damagea sitten suhun. Se damage, minkä se tekee vihollisiin, on aika iso. Ja en ole ihan varma, mutta viimeinen skilli, Crimson Ritual, saattaa vaikuttaa siihen damageen. En ole nyt ihan varma tästä, mutta luulisin, että vaikuttaa. Tämä ei siis voi mennä ohi, mutta tämä ei voi tehdä kritiikaliskua, koska se damage, mikä vihollisen tulee kuitenkin, niin se on dotti, eli damage over time, semmonen, sen värinen sellainen teksti. Ja ei sitten oikeastaan sen enempää tällä vielä lyhyesti sanottuna, eli antaa sulle healthia, antaa viholliselle healthia, hetken päästä tekee suhun damagea ja tekee vihollisiin damagea, tälleen. Se healthimäärä ei tosiaankaan mikään iso, minkä se antaa niille vihollisille, mutta se damage, minkä se tekee niihin, on aika iso. Sitten on rank 4 skilli, Bad Blood,
tai tässä skilli on, tänä on taas passiivinen skilli, tai ability oikeastaan. Nostaa damagea 12%, eli se damage mitä sinä teet vihollisen, nostaa sitä 12%. Ja sitten on Curse of the Beautiful, nostaa healingia 25%, eli se, silloin kun sä olet healthia, niin se nostaa sitä 25%. Mutta laskee sun kestävyyttä 10%. Eli otat enemmän damagea toisin sanoen. Mutta se ei haittaa tällä klassilla oikeastaan. Tuskin sitä edes huomaa. Viimeinen skilli onkin sitten Crimson Ritual. 5 sekunnin cooldowni. Down. Lowers your blood count to empower yourself, granting you new awakened abilities. Applies Vermilion Pact, increasing your healing by 20%. Arcane Pact, increasing your spell damage by 50%, and Mirroring Pact, increasing your damage resistance by 10%. All packs last for 18 seconds and stacks to 5. Costs 10% of max health. Eli tosiaankin mitä tämä tekee, antaa sulle Vermilionin Pactin, joka nostaa sun healingia 20%. Arcane Pactin, joka nostaa sun spell damagea 50%, ja Mirronin Pactin, joka nostaa sun damage resistancea 10%, eli sun kestävyyttä, vahinkokestävyyttä. Ja kaikki kestää 18 sekuntia ja stakkaa 5. Eli toisin sanoen 5 kertaa 20 on 100, eli sä teet maksimissaan, tai saat maksimissaan 100% healing boostin, ja maksimissaan 250 damage boostin ja sitten 50% damage resistance boostin, eli aika isot. Ja se selittää minkä takia tämä ensimmäinen, tämä autoattakki on heikko. Eli tämä klassi on hyvä, tosi hyvä. Tämä on oikeastaan uskomattoman hyvä. Mä oon odottanut tämän kaltaista klassia varmaan aika kauankin jo. Luulisin, että mä oon toivonut tällaista klassia. Tosin tää saattaa olla PvP:ssä kyllä aika OP-klassi, mä vähän luulisin. Kuitenkin, mutta sitten tämä viimeinen skilli myös maksaa 10% sun healthista. Se ei nyt ole kauhean paljon oikeastaan. No niin, ne skillit oli tossa tolleilla ja sitten mennäänkin enhancementseihin. Enhancementsit ovat minulla siis kaikki muut magickia. Paitsi klassi on healer. Kuten näette. Kaikki muut on Witchandia. Ja en tiedä, ovatko parhaat enhancements nämä sitten. Kukin saa valita omat enhancementsinsä. Minä käytän näitä. Ja olen omasta mielestäni ovat toistaiseksi ihan hyvät olleet. Ja damage määrä taas vaihtelee sen mukaan, että millainen ase sulla on. Myöskin. Mikä damage range siinä on. Nyt mennään vaikka ensimmäisenä tuonne Piratesiin näyttämään tätä farmauspuolta. Sitten. Ja miten tätä klassia sitten kannattaa käyttää, niin se riippuu aika paljon tilanteesta. Jos mietitään tätä farmauksen kannalta, siis kun farmataan useita pientä monsteria, niin mä aloitan tällä, sanotaan tällä. Niin kuin varmaan tuttua hommaa monellekin pelaajalle, kenellä on Troll Spellsmith, niin sillä stakataan myös ensimmäistä. Ja tässä myös tehdään niin, että stakataan ensimmäistä. Siis tätä, anteeksi, viimeistä skilliä 5 kertaa. Ennen kuin aloitetaan. Tai kannattaa niin tehdä. Itse ainakin teen. Koska ei se paljon sulta healthia vielä kuitenkaan. Eli 5 kertaa tätä viimeistä skilliä, jonka jälkeen vaikka vedetään sitten tämä, kannattaa tämä vetää seuraavaksi, jonka jälkeen vedetään tämä sitten, myös sen takia, että sä saisit tehtyä siihen vähän enemmän sitten vielä damagea. Ja aina kun mahdollista, niin kannattaa tätä viimeistä skilliä käyttää. Tai oikeastaan se silloin, kun sä, tai silloin kun mahdollista, tai silloin kun, niin kun jos sä niin kun lasket päässä sitä ja saat arvioida, koska 18 sekuntia on mennyt, niin sitten on ei mitään hätää. Mutta jos sä oot epävarma, niin kannattaa joka kerta
tätä käyttää. Mä käytän tätä joka kerta, se ei paljon ohjautistavia oikeastaan loppujen lopuksi. Suosittelen. Eli aloitan tällä, sitten vedän tämän, ja mahdollisesti seuraavaksi tämän. Se riippuu ihan tilanteesta. Farmauksessa tämä saattaa ihan hyvä olla. Mutta siinä käy sillä lailla, te näette tuossa bossin taso-olomassa sitten, kun mä menen bossiin, niin tajuatte sitten, minkä takia mä en käytä tätä bossissa ollenkaan. Silloin, kun mä niin vakavassa bossu-olomisessa. Okei, nyt mä 5 kertaa vedän tämän. Tässä menee hetki. Kolmas. Neljäs. Viides. Ja sitten ensimmäinen skilli menoksi. Sitten toinen skilli. Viimeistä skilliä ei nyt käytä. Siinä. Noin nopeasti. Ja nyt tässä kun viholliset spawn... Odotetaan niitä spawnaamista. Kannattaa tätä välillä vetää tälleen. Odotetaan, että ne kaikki spawnaa. Ja sitten uudestaan. Vedetään nyt tosta vielä kerran varmuuden vuoksi. Sitten taas ensimmäinen skilli. Sitten toinen skilli. Toi yksi taas ei tahtonut kuolla, mutta kato, pelkkä autoatakki oli äsken ja teki tuon verran damagea. Se oli siis pelkkä autoatakki. Mutta nyt ajan säästämiseksi niin tapetaan näitäkin täällä sitten. Näytän tällainen. Siinä näitä tuli healthia takas. Nyt osui vähän huonosti. Ihan taas, ei anna tässä häiritä. Nyt sitten katsotaan, että millaista tää olis ton tämän neloskillin kanssa. Että tuleeko tästä, onko se ihan tyhmä käyttää sitä. Aloitetaan tuolla neloskillillä tällä kertaa, niin te näette millainen se on. Näin. Se antoi niille healthia. Nyt se teki niihin 1600 damagea, joka oli aika paljon. Mutta se teki myös minun itseni damagea. Joten tästä syystä muistutan. Vaikka toi healthimäärä nyt ei kauhean suuri oo, näitte sen itsekin, se oli joku 250 kai näytti olevan. Katsotaan uudestaan. Joku 250. Nyt se teki 1600 noin damagea. Eli hemmetin isot damaget. Mutta se kaikki kiitos kuuluu viimeiselle skillille. Joka on tämän klassin tärkein skilli. Tavallaan. Tai tietysti kaikki niistä tärkeitä on, jos tätä olisi pelkästään tämä viimeinen skilli, niin eihän tämä tekisi yhtään mitään, jos ei näitä muita skillejä olisi. Mutta tämän takia juuri, koska tämä estää sen healaamisen vihollisella, niin sitä käytetään tietysti ensiksi vihollisiin. Aloitetaan kakkosella, jonka jälkeen vedetään vaikka se nelonen. No toi yksi sai healthia sen takia, koska se dotkes, kuten huomasit ehkä. Että jos käytätte tätä, niin käyttäkää sitä varoen, koska se saattaa syödä aika paljon manaa. Ja miettikää sitä, että kuinka kestäviä ne viholliset on. Että jos ne esimerkiksi on tätä luokkaa, näiden HP on tuossa aika matala, niin ehkä sitä ei kannata käyttää täällä paikassa. Kuitenkaan. Mutta käytetään nyt tätä neloskilliä. Nyt meni vähän huonommin. Eli mitään mennään tänne. Vedetään taas tämä kakkonen, kolmonen. Noin. Otti noin paljon damagea taas. Okei, ehkä se sitä faraonista. Vedetään nää vielä kerran täältä ja sitten se on siinä. Eli tosiaankin tippinä vaan, että käytkää nelosta varoen. Se on tilanteesta riippuen, kannattaa käyttää sitä. Mä käytän nyt vielä sitä viimeisen kerran tässä tätä nelosta. No niin, kakkonen, kolmonen, sitten nelonen. Nyt ne ottaa damagea. Nyt ne ottaa aika vähän. Se johtui siitä, että mulla oli tää varmaan heikentynyt tää Crimson rituaalinäämä. Eli sitä kannattaa aika paljon käyttää tää Crimson rituaalia. Mä en tiedä miten tää oikein menee edes. Tää stack juttu, että onko kaikilla niinku oma sen stackinsa, että pitää niinku, ne katoo jossain vaiheessa sitten ne kaikki. Sillä lailla, että kaikilla niinku on oma tää aikansa. Että ne katoo tavallaan niinku yksi kerralla ne stakit, sitä mä en tiedä sitten. Se täytyy selvittää, mutta suosittelen, että käytätte 15 aina.
aina kun voitte, se ei vie paljon healthia teiltä. Ja se on tosi hyödyllinen. Okei. Koita se kuolla. Ei meinaa osua millään. Näitä piti olla viimeiset, kun mä tapaan. Siinä, no nyt ne oli viimeiset. Okei, sitten mennään boss-soolaukseen tämmöiseen heikon bossin soloamiseen. Ja se tota noin... Miten boss-soolaamisessa toimitaan? No, toimitaan samalla lailla kuin farmaamisessakin, mutta erona on se, että tässä ei ehdottomasti kannata käyttää nelosta. Tai jos käytätte, niin käyttäkää sitä varoen. Olisiko siinä saattaa käydä silleen, että mana loppuu. Ja loppuukin varmaan. Minä näytän teille nyt ensimmäisenä, että miten käy näillä enhancementsilla, ottakaa huomioon mun enhancementsit, miten käy, kun mä käytän näitä kaikkia. Aloitetaan nyt heti. Aloitan siis vitoisella ja kerään niitä tässä. Niitä, tai stakkailen. Kaksi stakattu nyt. Kolme. Neljä ja... Viisi. Sitten aloitetaan kakkosella. Kakkonen. Kolmonen ja nelonen. Katsokaa manaa. Pahalta näyttää. Sitten vitosta uudestaan. Kakkonen uudestaan. Kolmonen uudestaan. Nelonen ei ole ehtinyt vielä tulemaan. Vedetään nelonen. Katsokaa manaa tilannetta. Kakkonen. Kolmonen. Katsokaa manaa. Ei. Ei näin. Todella hidasta. Mana pääsee loppumaan. Mahdollisesti en suosittele käyttämään nelosta bossien kanssa. Oikeastaan. Paitsi jos tiimin kanssa hakkaat, niin sitten siitä saattaa olla hyötyä. Tai sitä saattaa sitten niinku uskaltaa käyttääkin. Mutta jätän nyt tuon nelosen pois. Sitä ei kannata käyttää omasta mielestäni bossien tappamisessa. Tai sitten täytyy etsiä semmoiset enhancementsit, että se mana ei pääse tulee loppumaan. Okei, jätämme nelosen pois. Mutta nyt kun minä jätän nelosen pois, niin varmaan huomaatte, että tulette huomaamaan selvästi, että minun mana ei meinaa millään loppua. Näytän sen. Minä aktiivisesti käytän näitä skillejä, niin näette, että se mana ei pääse loppumaan. Kauhean helposti ainakaan. Minä käytin äskenkin aktiivisesti skillejä, ja siinähän kävi sillä, että mana pääsi aika lailla loppumaan. Ja se ei ole hyvä asia todellakaan. Nelosta kannattaa käyttää kyllä PvP:ssä, sen sanon. Ehdottomasti PvP:ssä. Ja mahdollisesti farmaamisesta, riippuen vastustajien HP:sta, tilanteesta riippuen. Ja nyt olen stakannut aika useammankin kerran jo tätä vitosta, ja nyt kakkonen, kolmonen, sit vitonen, kakkonen, kolmonen, vitonen, kolmonen. Katsokaa kuinka paljon siltä on nyt lähtenyt jo HP:ta. Verrattuna siihen edelliseen testiin äsken, kun mä tein, kun mä käytin nelosta. Olisit ihan huono. Manakaan, näette manan tilanteen. Ei ole paljon päässyt loppumaan. Ei, se ei ehdi loppumaan, siinä se onkin. Se on aika vaikeeta saada se loppumaan. Kyllä sekin onnistuu. Tuossa on paljon hitaampaa. Kuten huomaat, tää on selvästikin tehokkaampaa juurikin sen takia, koska toi nelonen ei vie kaikkia manoja. Nyt se dotkes. Kuten näette, niin tämähän tekee ihan hemmetin hyvää damakea nyttenkin jo. Tätä nelosta kannattaa tosiaankin käyttää silloin, kun tunnette tätä, että teillä mana tulee riittämään. Eli tässä sanotaan tällä, että sitten kun teillä on toi, sanotaan tällä yksinkertaisesti, että sitten kun teillä on HP, eikö siis mana, melkein täysi tai täysi, niin sitten kannattaa mahdollisesti käyttää tätä nelosta, mutta ei muuten. Nyt mä voisin käyttää tätä nelosta tässä näin.
nyt vielä, kun mä vedän ensiksi tän kakkosen, kolmosen ja sitten vedän nelosen. Sitten viimeistä taas. Mutta nyt, kun sitä manaa on ton verran, niin ei kannata käyttää nelosta. Odotetaan, että se mana tulee takaisin. Se tulee pikkuhiljaa takaisin, kun sä hyökkäät. Riippuen siitä, kuinka paljon sä osut viholliseen ja kuinka paljon sä teet damagea sitten. Nyt tuli hyvä tonne isku, niin tuli aika paljon manaa takas. Mutta kannattaa täytyy tosiaankin olla varovainen ton nelosen kanssa. No niin, se tuli tuhottua. Todella hieno klassi omasta mielestäni. Tämä. En ole tätä PvP:ssä vielä käyttänyt. Mutta tässä videossa ei näytä PvP:tä yhtään. Esittelin tämä klassi nyt näin. Eikä tässä oikeastaan muuta esiteltävästi olekaan. Kaikki tuli siinä näytettyä. Video loppuu siis tähän. Kiitos kun katsoitte. Nähdään sitten seuraavalla kerralla todennäköisesti ja mahdollisesti video tästä klassista PvP:ssä. Se on moro.